Ihmisiä, siis eläimiä. Eletään maaliskuuta 1994 Lahdessa. Sä oot kerrostaloasunnossa kollegojen kanssa. Seinän vieressä seinään on porattu reikiä, jossa on pieniä mikrofoneja. Sä kuuntelet viereisen asunnon tapahtumia. Viereisessä asunnossa on aseistettu Ilpo Larha. Mitä on meneillään? Miten tähän tilanteeseen on päädytty? Se oli niitä viimeisiä hetkiä siellä Lahdessa kun piirtettiin aikanaan tätä Ilpoa. Viimeisiä hetkiä, kunnes hän sitten ampui itsensä sinne. Kuultiin siitä seinän takaa. Ja tämä tilanne oli eskaloitunut tähän pisteeseen sillä tavalla, että hän oli pari vuotta aiemmin toteuttanut tämän kuuluisan Jollaksen palkkamurhan. Joo. Ja joutunut istumaan siitä ja sitten pari vuotta myöhemmin painut vankilasta ja ottanut panttivankeja, joista sitten tässä kohtaa ne oli jo ulkona. Niin, ne oli jo ulkona siellä. Niin nämä oli ihan loppunäytöksiä. Että kun mä oon siellä seinän takana kuuntelemassa. Niin. Ja mitä tapahtui seuraavaksi? Hän ampui itsensä. Joo, se kuului selkeästi sinne. Niin se oli semmoinen jännä tämmöinen keikka, että siinä tämä median rooli nousi niin kuin aika isoksi, että siitä oli koko ajan suoraa lähetystä ja koko ajan tavallaan niin kuin media ylläpiti semmoista, mitä Amerikassa alettiin jo ehkä 80-luvulla, tämmöistä suoraa mediaa paikan päältä, että liikettä ja kuvaa siitä, että mitä tapahtuu. Niin se oli siinä mielessä poikkeuksellinen suomalainen niin kuin rikoshistorian keikka. Ja Larha myös soitti johonkin suoraan radiolähetykseen. Joo. Se puhui radiossa, kun mä ajettiin Helsingistä. Ja siinä oli pitkä neuvotteluprosessi. Niin oli, joo. Siinä oli kaiken maailman ampumavälikohtauksia. Niin se ammuskeli sieltä asunnosta ulos. Joo. Ja tietysti oli toiveena se, että hänet saataisiin sieltä hengissä ulos. Ja hän itse siinä niin kuin hänelle toimitetun puhelimen kautta välillä antoi lausuntoja, että aikoo antautua ja sitten välillä taas, että aikoo tappaa itsensä. Se on semmoista tyypillistä pitkäaikaisia tämmöiset tilanteet, panttivankitilanteet tai tämmöiset pattitilanteet, että siellä ne emotiot ja tunteet vaihtelee, että välillä ollaan toivoa täynnä ja välillä ollaan sitten täyttä vihaa ja epätoivoa ja se emotional rollercoaster, se tapahtuu. Se tapahtuu myös toimijoissa, että siellä on välillä pitkissä operaatioissa itselläkin ainakin alkuaikana oli semmoisia niin kuin tylsistymisen hetkiä ja väsytti ja sitten haluttiin jotenkin, että eikö tätä nyt ratkassa ja tehdä nyt jotakin ja että kyllä se tunneskaala on vähän kaikilla siellä. Että. Ja tuossa niin kuin keskeinen elementti oli se, että sä olit Karhun toimijana siellä ja Karhu on poliisin erikoisyksikkö, joka hoitaa sellaisia tehtäviä, joita niin kuin tavallisen poliisin koulutus tai resurssit ei yllä hoitamaan. Olisiko tämä oikein? Joo, mutta kyllä me oltiin vasta nousemassa jaloilleen siitä Mikkelin jutusta, että se oli vielä semmoisia aikoja, että se kehitystyö oli lähtenyt kyllä käyntiin ja meni oikeaan suuntaan, mutta aika pitkällä oltiin vielä tämän päivän standardeista, niin silloin todella pitkällä. Ehkä tässä itse asiassa voisi nyt heti, kun sä mainitsit tuon Mikkelin, niin ottaa senkin elementin mukaan tähän. Eli mitä Mikkelissä tapahtui ja miksi se oli niin merkittävä Karhulle? No se oli ensimmäinen tulikosketus siitä, kun Karhu perustettiin 72 ja se epäonnistui. Tämä oli 86. 86, joo. Ja siinä oli johtamisen näkökulmasta isoja virheitä ja taktisessa näkökulmasta isoja virheitä ja sitten siellä autossa räjähti ja 2 ihmistä kuoli ja monta poliisia loukkaantui ja siitä syntyi tämmöinen aika pitkäaikainen trauma poliisiin yleensä, mutta etenkin Helsingin poliisilaitokselle ja Karhulle. Sä mainitsit siitä, kun tuossa keskeinen elementti siinä, että miten päättyi Mikkelin tilanne, niin sä oot maininnut siitä, että se poliisiylijohtaja, joka antoi sen ampumismääräyksen,
joka johti sitten siihen räjähdykseen ilmeisestikin, niin että hän ei ottanut vastuuta siitä. Niin miten toi niin kuin konkreettisesti on mahdollista, että joku pystyy välttämään vastuun tuollaisesta määräyksestä? No silloin se oli, mutta elettiin sitä aikakautta. Ja se, että miten se määräys annettiin, niin kyllä se jossain papereissa oli kirjattukin sinne. Mutta silloin elettiin semmoista aikakautta, että koko tämä operatiivinen johtaminen oli silloin vähän niin kuin, se oli vähän sinne päin. Ja siitä niin kuin poliisitoiminnassa tuo operatiivisen johtamisen kehittäminen on lähtenyt niin kuin Mikkelin tapauksen jälkeen. Siitä tehtiin paljon tutkimusta ja analyysiä, että mikä siellä meni pieleen, ja sitten alettiin korjaamaan pikkuhiljaa asioita. Ja aika monesti niin kuin semmoinen kehittyminen organisaatiossa tai yksilön elämässäkin edellyttää sen, että joku asia menee totaalisesti pieleen. Että joku kirjoitetaan verellä, joku asia seinään, että näin tämä on, näin tapahtuu, ja sitten alkaa se kehittämistyö. Että monissa keikoissa ja operaatioissa, mitkä meni pieleen aikanaan, niin niistä on syntynyt isoja kehittymisaskeleita. Että ei mun tarkoitus ole ollut niin kuin mollata sen aikaisia poliisia, koska he teki parhaansa niillä metodeilla ja keinoilla, mutta että niistä on syntynyt monta kehityshanketta, ja itsekin sain aikanaan olla pitkään mukana kehittämässä sekä poliisin taktista toimintaa että johtamista, että tätä mentaalista performanssia, että miten sitä kehitetään, niin mä oon siellä osani tehnyt. Tuossa niin kuin kesti useita vuosia, että karhu pääsi takaisin jaloilleen ton jälkeen, ja silloin kun sä oot itse 90-luvun alussa aloittanut, niin sä oot kuvannut sitä, että susta tuntuu, että siellä oli semmoinen trauman jälkeinen tunnelma ikään kuin. Niin, ja sehän vasta on jälkeenpäin, niin sitä silloin tajunnut. Mä olin nuori poika silloin, en mä ymmärtänyt mistään mitään, mutta että sitä jälkeenpäin, kun me ollaan yhdessä puhuttu ja analysoitu, että minkälaista se aika oli silloin, miten yksikköä johdettiin ja minkälaista profiileja yksiköllä oli, niin se oli sitä, eikä se ole meidän mielipide pelkästään, että samaan mielipiteeseen on päätynyt ihminen, joka tutki yksikön historiikkia ja historiaa. Että kyllä voi olla niin, että organisaatio- tai instituutiotaso voi sillä lailla traumatisoitua vähän sillä lailla, tiedätkö, miten sen sanoo, salaa, että se ei ole näin näkyvillä kaikille, että miksi nämä asiat on näin, mutta sitten siellä alhaalla piilee semmoinen joku tiedostamaton mentaalinen malli, että joko pelätään sitä, että kohta tapahtuu uusi epäonnistuminen tai kohta lehdistö kirjoittaa taas sitä, tätä, tuota, tai että se on semmoinen piilossa oleva, mutta se ohjaa sitä asennoitumista ja niitä käytänteitä. Missä määrin sä sanoisit, että se oli niin kuin tälleen jälkeenpäin ajateltuna niin selvää tai epäselvää, että karhu pääsee jaloilleen sen Mikkelin jälkeen? No olihan se siis sillä lailla aika nopeaa nähtävissä, että kun siellä alkoi vaihtua ihmisiä ja johtajia ja siellä sattui hyviä operatiivisia johtajia ja hyviä yksikköjohtajia, niin kyllä siinä oli aika nopea tahtotila. Ja sitten 90-luku oli suomalaisessa rikoshistoriassa niin mielenkiintoista aikaa, että sen eläneenä voi sanoa, että silloin oli paljon keikkaa ja paljon töitä. Se poliisityö oli silloin erilaista, se oli eri luonteista, mutta että yksikön oli vähän niin kuin pakko kehittyä. Oli pakko vastata siihen niin sanottuun kysyntään, mitä kentältä tuli. Eli oliko se vähän sellainen elementti, että se, että karhulle oli niin voimakas tarve, niin myös osittain veti sen pysymään jaloillaan? Joo, kyllä, totta kai. Eihän tuommoinen yksikkö tavallaan, että jos ei sillä ole tehtäviä eikä sillä ole tarvetta, niin miten se kehittyy? Ei mitenkään. Kyllä meillä on esimerkkejä siitä, että Euroopan maihinkin, en sano nimeltä, mutta on kehitetty yksikköjä monta vuotta, niillä ei ollut yhtään tehtävää.
niihin on satsattu paljon aikaa, rahaa, vaivaa ja tehty huolella, mutta sitten ei ole ollut tehtävää, piston pistoa. Oikeasti semmoista tehtävää, missä punnitaan yksikön taktinen kyky ja punnitaan niitä päätöksiä, niin mihin se nyt voi kehittyä? Ei mihinkään. Se on vähän sama kuin, että sä harrastat nyrkkeilyä, mutta ikinä et ota yhtään ottelua, niin et sä mikään nyrkkeilijä ole silloin. Sitten sen 100 matsin jälkeen voidaan sanoa, että no kyllä Henkka jonkunnäköinen nyrkkeilijä on, mutta tässä on ihan sama juttu. Miten sellaiseen tilanteeseen päädytään, että jossain jonkun maan erikoisyksikölle ei ole vaan käyttöä ikään kuin? No siis, jos uusi yksikkö perustetaan ja se käyttöaste tavallaan, että se käyttöaste on määritelty niin korkeaksi, suurin piirtein pitää olla lentokonekaappaus, että yksikkö saa lähteä liikkeelle. Mutta mä en ole 10 vuoteen ollut poliisi, mutta toki kyllä ensi viikolla pääsen taas eurooppalaisten entisten kollegojen kanssa viettämään yhteistä iltaa. Et silloin tällöin minua kutsutaan jostain kumman syystä sinne vielä horiseen tai moikkaan entisiä kollegoita, niin ei tänä päivänä enää ole semmoista, että olisi jossain hyvin varusteltu poliisiyksikkö, joka sitä käytetä mihinkään. Että se on ollut silloin niiden alkuaikoja, yksikköjen kehittymisten alkuaikoja vaikkapa Pohjoismaissa. Onko se silleen, että se on niin uusi juttu, että ei etukäteen välttämättä hahmoteta, että miten se pitäisi asettaa se juuri näin, juuri näin. Sama mikä tahansa organisaation muutos, että kun muutetaan organisaation rakenteita ja käytänteitä, niin siinä menee aikansa, että se löytää semmoisen optimimuodon. Oliko niin kuin silloin, kun Suomessa perustettiin Karhu, niin selkeitä esikuvia muualta maailmasta? Kyllä Saksasta haettiin paljon mallia silloin, että Suomesta kävi paljon Saksassa opissa. Vaikka Saksallakin se alkoi vasta tosi myöhään 70-luvulla. Saksahan ei saanut sodan jälkeen kehittää puolustusvoimia eikä vahvistaa mitenkään niitä resursseja, mutta se sai kehittää poliisia ja rajavartiostoa. Mutta Saksan erikoisyksikötkin oli pulassa 70-luvun alussa niihin ensimmäisiin terroristi-iskuihin. Ei ne osannut niitä hoitaa. Oliko München just? Joo, 70? Esimerkki, Münchenin tapaus. Toi, miten sä päädyit Karhuun työskentelemään, niin sä olit ollut, oliko se vuoden poliisina sitä ennen? Niin, joo, kyllä. Sitten sut vähän niin kuin kutsuttiin, onko pääsykoe ollut jo silloin niin kuin se, mitä se tapahtui? No oli silloin omatlaisensa, se oli se systeemi erillään, että se käsin poimittiin ihmisiä ja sitten sai olla ryhmässä semmoisena eräänlaisena niin kuin testikappaleena siellä ja sitten oli erilaisia pääsykokeita ja testejä ja sitten kun tavallaan päätettiin, että no sä pääset yksikköön, niin sitten oli peruskurssi vasta sen jälkeen. Ja mäkin peruskurssi jäi kesken keikan vuoksi, että silloin oli keikkaa niin helkkaristi siihen aikoihin, niin mä en edes muista mikä vuosi se oli, mutta koko yksikkö oli tehtävällä ja me oltiin ainoastaan peruskurssilaiset oli treenaamassa, kunnes sitten torstaina meillekin soitettiin, että te tuutte kanssa tänne, että itse asiassa me oltiin loppuaikakeikalla, loppuviikko siellä keikalla sitten, että oli ne erilaisia aikoja. Kyllä tämän päivän kundit, mitä tuntee ja näkee niitä, niin on jotenkin niin kuin, että se on uusi sukupolvi ja parempi sukupolvi ja ne tulee aivan erilaiseen pöytään kuin me aikanaan. Mutta sitten kun miettii omaa roolia, että on sitten rakentanut itse tehnyt osansa siihen, että se yksikkö on kehittynyt siihen pisteeseen, että kun sieltä lähti pois, niin ainakin voi varmuudella sanoa, että kun mä menin yksikköön ja mä lähdin yksiköstä, menin 91, lähdin 2014, niin se yksikkö oli täysin eri yksikkö, siinä on oikeastaan mitään samaa. Ja sitten, että sä oot tehnyt sen osas, minkä sä voit tehdä ja voit hyvillä mielin jättää sen.
että siellä aina tulee parempia kundeja ja aina älykkäämpiä, viisaampia, jotka alkaa kehittää sitä ja se evoluutio toimii näin. Olisikohan ollut sun väitöskirjasta, mistä mulle tuli semmoinen vaikutelma, kun sä puhuit karhusta, että se oli vähän niin kuin jotenkin sisäsyntyisesti kehittymisaltis tai avoin kehittymiselle ja sille, että ihmiset aktiivisesti voi valita, päättää niin kuin ihan vaan tavalla, ettei tarvitse olla tavallaan mitenkään hierarkisesti korkeassa asemassa, jotta voi tehdä asioita, jotka edistää sitä. Onko se niin kuin sisäänrakennettu ollut siinä ilmapiirissä? On, ja sitten se on työn kannalta välttämätöntä. Ei tuommoinen niin kuin tehokkuus ei synny niin, että joku käskee ja sitten tehdään. Tehokkuus syntyy ihan muista keinoista. Siellä on jokaisen oltava todella niin kuin kykenevä tekemään päätöksiä ja kykenevä toimiin, koska jokainen voi olla siellä keulapisteissä tekemässä sen päätöksen, että kukaan ei voi selän takaa sulle sanoa, että tee tai älä tee. Niin se koko mentaliteetti vahvistaa siihen, että siihen yksilön päätöksentekokykyyn paineen alla. Se on se koko juttu ja tavallaan, että miten se tiimidynamiikka toimii, että miten yhdessä pystytään tekemään nopeasti vaikeita asioita tehokkaasti ja se on tosi kiehtovaa. Se on hyvin paljon samanlaista kuin jääkiekko. Hyvin paljon samanlaista. Se operatiivinen toiminta. Siellä on tosi paljon samoja elementtejä, niin kuin mentaalisia elementtejä, mitkä liittyy flow-tilaan, keskittymiskykyyn, pelin lukemiseen, tilannetajuun, niin siis täysin samoja. Vaikka mä en ole ikinä pelannut jääkiekkoa, mutta mä oon päässyt sparraileen ja höpöttelen mielipiteitäni pelaajille, jotka on todella hyviä ja valmentajille ja tuomareille niin siinä on hyvin paljon samaa. Yksi ajatus, joka mulle tuli, kun mä kuuntelin sun vierailu tuossa Flow Akatemia-podcastissa, niin kuin siinä oli myös tämä vertaus huippu-urheiluun, mutta yksi semmoinen elementti, joka mulle näyttäytyy tuossa tosi omanlaisenaan tuossa niin kuin erikoisjoukkotyössä on se, että lähtökohtaisesti kaikessa urheilussa sä meet sillä oletuksella, että on tietyt säännöt, joita noudatetaan, ja vaikka joskus joku saattaa rikkoa niitä sääntöjä, niin se niin kuin yleinen ilmapiiri kuitenkin on semmoinen, että tämä ei käy päinsä, mutta sitten tavallaan niin kuin siinä tilanteessa, jossa sä meet johonkin, jos on joku vaikka väkivaltainen rikollinen, niin sä et etukäteen välttämättä tiedä ollenkaan, että mitkä säännöt on niitä, mitä sä vois kunnioittaa, ja sitten sä oot samaan aikaan tavallaan niin kuin toinen osapuoli, ja sitten sä oot kuitenkin poliisina myös osa sitä tahoa, joka niin kuin periaatteessa voisi valvoa niiden sääntöjen noudattamista, mutta tuollaisissa tilanteissa niin kuin se on käytännössä improvisointia. Joo, kyllä siinä on paljon tietenkin eroja, ei urheilussa samanlaista raadollisuutta näe, että se siellä urheilussa näe sitä, mitä ihminen kauheudessaan toisille tekee noilla tehtävillä, mitä poliisityössä näkee. Et siinä struktuurissa niin tietenkin se on erilaista, mutta ne mentaaliset ja kognitiiviset asiat, mitä ihmisessä tapahtuu yksilössä, niin ne on hyvin pitkälle hyvin samanlaisia. Se ympäristö on eri ja ne raamit ja se näytelmä on eri, mutta tavallaan sitten kun mennään ihan sinne ihmisen mieleen ja tietoisuuteen ja fysiologiaan, niin siellä on paljon samaa. No sä sitten ehdit 23 vuoden aikana tai jotain sinne päin, niin ehdit kokea tosi paljon erilaisia operaatioita karhun kanssa ja sitten jossain kohtaa kävi ilmeiseksi, että sä tunnet suurta vetoa jotenkin mielen ymmärtämisen suuntaan ja sä oot sanonut, että se Kauhajoen kouluampuminen oli semmoinen tapaus, jonka äärellä sulle kiteytyi se, että tämä on asia, jota sä haluat oikeasti tehdä enemmän. Miten se tapahtui? Niin siinä on monta, mä en tiedä, että miten mä oon aikanaan näitä muotoillut, mutta siellä on olemassa monia tekijöitä ja monia tehtäviä, mitkä on tavallaan sytyttänyt semmoisen tarpeen ymmärtää tätä asiaa sekä traumatisoitumista, että mä en ole tutkinut itse traumatisoitumista, mä en ole sen alan niin kuin asiantuntija, mikään traumatutkija, mutta nimenomaan tätä akuutin stressin hallintaa, paineenlaista päätöksentekoa ja tilannetietoisuutta ja mitä tapahtuu vaikkapa ihmisten välillä
mitä meidän fysiologialle tapahtuu ja miten sitä kehitetään, niin se on se juttu, mihin mä oon perehtynyt sekä tieteellisesti että epätieteellisesti, koska siinä on myös vähän epätiedettä. Aina kun puhutaan mielestä ja tietoisuudessa, niin siellä on jotain semmoista, mitä tiede ei vaan vielä pysty niin kuin selvittämään, mutta tiede on toistaiseksi paras tapa keskustella näistä asioista, että muuten me horissaan aivan semmoisia niin kuin joutavan päiväisiä, mitä kuka tahansa pystyy horiseen. Ja mä uskon, että jos me puhutaan näistä teemoista, niin joo, ihminen voi puhua oman kokemuksen kautta, mutta mitä se kokemus on? Paljonko sulla on kokemusta? Tiedätkö, niin kuin, että sotilas voi puhua, että hän on hyvin kokenut, mutta että paljonko niitä kokemuksia on, missä sä oot tehnyt päätöksen vaikeissa tilanteissa? Onko niitä 5 vai 50 vai 500 vai 1500? Montako kertaa sä oot tehnyt vaikean päätöksen vaikeassa tilanteessa? Tai sitten poliisi voi miettiä, että helppohan se sotilaalla on, koska se sota-alue on jossain ja sitten sä tulet pois sieltä ja että sitten tämä meidän sota käydään täällä, missä meidän lapset asuu ja että molemmissa, kaikissa semmoisissa töissä, missä me ollaan hengen ja terveyden kanssa tekemissä, ensihoitotyö, poliisityö, sotilaat, niin kaikissa niissä on oma tämmöinen tosi kummallislaatuinen haastava piirre, mutta sitten samaa niissä on se, että mitä ihmisessä tapahtuu paineen alla, miten stressi vaikuttaa ihmiseen ja miten meidän päätöksentekokyky muuttuu silloin, kun me koetaan olevamme pulassa tai hengenvaarassa ja sitten, että miten me palaudutaan näistä erilaisista vaikeista tilanteista, niin siinä mielessä kaikissa näissä ammateissa on tämä puoli sama, mutta sitten on tämmöisiä poikkeavia, erityislaatuisia olevia piirteitä, mitä on hyvin hankalaa ymmärtää ilman myöskään sitä elettyä kokemusta. Mutta sitten, että jos me vaan arvioidaan kokemuksen puolesta, niin sitten se voi olla todella, todella, todella kapea, että sä vaan puhut omasta kokemuksesta, vaikka sä oot kokenut mitä. Et mä ajattelen niin, että sitten jos ei ole sitä tieteellistä perehtyneisyyttä, etkä sä ole tieteellisesti niin kuin pätevä tutkiin semmoisia asioita, niin sitten ei kannata kovin isolla rintaäänellä näistä puhua. Että sitten kannattaa sanoa ihan suoraan, että tämä on vaan minun mielipide ja minun kokemus, mutta ei sen enempää. Minusta silloin se on vastuullisen ihmisen niin kuin dialogia semmoinen. Niin ehkä voisi kuvitella, että ilman tiedettä helposti käy sillä tavalla kuitenkin, että ihmiset, joilla on jonkinlainen valta-asema ja vahvat näkemykset, niin he pystyvät tavallaan julistamaan totuutena mitä tahansa ilman, että muilla ihmisillä on mitään keinoa koetella. Että jos joku on mua niin kokeneempi, niin hän saattaa silti olla väärässä ilman, että mulla on mitään keinoa haastaa sitä. Todellakin. Todellakin, kyllä, juuri näin. Jos miettii näitä, niin kuin, mihin sä sitten aloit orientoitua mielen ja fysiologian ymmärtämiseen ja niiden, onko hallitseminen oikea sana, mutta niiden Osittain pystytään hallitsemaan ja säätämään ja ohjaan, joo. Niin mä mietin, kun yksi tietysti aivan keskeinen tekijä on hengittäminen. Onko sulla muistikuvaa siitä, että sä olisit jossain kohtaa tavallaan tietoisesti huomannut sen sun niin kuin karhuuralla, että hengittämisellä on ehkä enemmän merkitystä sulle tai siinä työssä yleisemmin kuin mitä oli tavallaan koulutuksessa tulleisiin? Tai? Siis mä harjoiteltiin karatessa aikanaan jo erilaisia hengitystekniikoita, mutta en mä yhtään ymmärtänyt, miksi me harjoitellaan niitä. Japanissa varsinkin, niin me harjoiteltiin niitä, mutta mä en ymmärtänyt miksi, eikä niitä kukaan selittänyt miksi. Mutta sen jotenkin koki kehossaan, että näin tämä pitää tehdä. Että jos meinaa tehdä näin, niin kannattaa tehdä näin. Että se oli ihan semmoista pragmaattista harjoittelua, että nyt kun sinä olet potkaisemassa
jotain, tiedätkö, että sä haluat murskata jonkun, niin sitten sinun kannattaa hengittää näin, jotta se keho kestää tai näin, että sä olet tosi rento ja tosi nopea tai että menet vähän hengittämällä saadaan tiputettua pikkusen sinun jotain semmoista energiaa alemmas, jolloin sä olet paljon nopeampi ja paljon herkempi. Ja nämä niin kuin asiat katos mulla. Ne hävisi vuosien varrella, vaikka mä olen ikäni harjoitellut taistelulla ja treenannut niitä ja valmentanut, niin siellä sitten karhutehtävä, mä en osannut yhdistää niitä. Se oli niin kuin tosi hämmästyttävää ja mä oon jotenkin miettinyt jälkeenpäin, että on sitä ollut tyhmä. Että sitä on ollut tosi tyhmä, kun sitä ei ole osannut yhdistää sitä, minkä on jo tavallaan tiennyt. Mutta nämä tuli konkreettisesti vasta silloin, kun mä aloin perehtyä tähän, niin nostin enemmän tietoisuutta, miten me niin kuin kehitetään tätä kykyä hallita stressiä. Ja sitten ne jotenkin pulpahti sieltä tuleen, että nämä on ne keinot ja nehän on ikivanhoja. Näinhän ihmiset on tehnyt vuosituhansia, on aina kuulunut tämmöisiin soturitaitoihin, mutta ei sinänsä se, mitä me on tutkittu, niin ei siinä metodissa ole sinänsä uutta, mutta se, miten me tutkittiin ja mitä me löydettiin, niin kliinisessä psykologisessa tutkimuksessa se on harvinaista, että ne löydökset on niin merkittäviä. Ongelmana on se, että ne ryhmät on pieniä, koska tämä on semmoista one-to-one koulutusta, että sulle pitää henkilökohtaisesti se taito opettaa. Se on siis hidasta ja tavallaan, että sen koulutuksen läpikäyminen on varsin, no ei se hidasta ole, mutta se pitää tehdä henkilökohtaisesti. Ja sitten näiden testiryhmien, että me ajettaisiin isoja satoja testiryhmiä, niin ne on niin kalliita tutkimuksia, että semmoisia tutkimuksia on niin lähes mahdoton tehdä. Niin sitten me ollaan tehty eri kontekstissa, eri ammattiryhmillä samankaltaisia tutkimuksia ja löydetty samankaltaisia tuloksia. Ja sitten on ollut vähän isompia kohderyhmiä, on vähän testattu, että miten se vaikuttaa palautumiseen ja siellä on monta kulmaa. Että nyt meillä pitäisi vielä tänä vuonna tulla tosi mielenkiintoinen artikkeli ulos. Ensi vuonna tulee sitten muutamakin, mitkä liittyy palo- ja pelastus niin kuin toimen ympärille rakennettuihin tutkimushankkeisiin, koska siellä on ihan samanlaista nopeaa päätöksentekoa ja kuormitusta ja sitten sitä palautumisen mekanismia. Että se on niin kuin todella hyvä tämmöinen pöytä tutkia noita asioita. Oliko silloin niin kuin 90-luvulla, tai kun sä kuvasit sitä, että sä et niin kuin laittanut niitä palikoita yhteen, missä kohtaa se niin kuin alkoi hahmottua sulle? No se oli sitten vasta 2000 ehkä 2000 siellä 8, 9, joskus silloin ne alkoi hahmottua ja en mä sitä yksin tehnyt. Meitä oli semmoinen tiivis, pieni, hyvä porukka, joka lähti kehittelemään ja mallentaa ja sillä keikkaa oli paljon, niin sitten pystyi myös kokeilemaan asioita ja sitten kun me vaan työksemme treenattiin, niin sitten oli niin kuin mahdollisuus kokeilla ja mä olin myös koirien kanssa tekemissä. Koirat on siinä mielessä hauskoja olioita, että ne on meille peilejä välittömästi. Että koira reagoi heti sinun kehoon ja olemukseen ja stressitasoon että se toi oman lisänsä tähän kokonaisuuteen, koirat. Ja ne tavallaan niiden kautta hahmotti myöskin tätä asiaa huomattavasti paremmin kuin että jos niitä välttämättä ei olisi ollutkaan. Mietin niin kuin yksi kans stressiin liittyen, mikä eläimissä, niin kuin muissa eläimissä on tosi kiinnostavaa, on se ravistelemalla jännitteen purkaminen. Ja nuo TR-tyyppiset menetelmät on tietysti ihmisillä semmoisia, mistä on minkä äärellä on ymmärretty, että ihminenkin pystyy ravistelemaan tavallaan jännityksiä. Joo, kyllä. Oletko kuullut, että niitä olisi hyödynnetty niin kuin jossain poliisi- tai palomies? Tai? Enkä ole nähnyt mitään semmoisia valideja tutkimuksia niistä. Oletko nimenomaan TR:stä etsinyt silleen
Joo, niissä olen kaikissa konteksteissa, mitä tutkimuksia on juuri tuossa kontekstissa tehty, niin en mä ole semmoisia löytänyt. No. Mutta tutkimuksia siitä on tehty, mutta juuri tuossa kontekstissa niin en ole löytänyt. Oliko sulle niin kuin omien kokemusten kautta sitten, kun sä huomasit, että tämä asia on kiinnostava, niin oliko sulle tavallaan, koska silloin musta semmoinen mun vaikutelma ainakin on, että 2000-luvun alussa vielä jotain hengitysjuttuja niin kuin enemmän kuin nyt, niin pidetty semmoisen huuhaa hommana, niin oliko sulle oman kokemuksen kautta selkeää, että tämä on oikeasti niin kuin validi juttu? Kyllä mulla sitten kun me päästiin tämän asian äärelle ja sitten me oltiin noiden kanadalaisten kollegojen kanssa päästiin niin kuin laittaan muutamaan älykkään ihmisen kanssa päät yhteen, niin kyllä se oli heti selvää, aivan välittömästi. Mutta se, että kyllä se kaikki semmoinen uusi ja poikkeava, niin se näyttää olevan ihmisille hankalaa. Ja kyllä se oli aikanaan poliisillekin vähän hankalaa, että miten aletaan säätää kehomielijärjestelmää ja mitä hyötyä siitä on. Ja no onko tämä jotakin huuhaata. Mutta sitten siinä mielessä tuo erikoisyksikkö ja nämä tämmöiset poliisit, jotka erityisesti harjoittaa taitoja toimiin tosi vaikeissa tilanteissa, vaikkapa VATI-ryhmät, niin siellä ne tyypit suuremmaksi osaksi ne on semmoiset, että ne janoaa tietoa, ne haluaa olla parempia, ei niitä kiinnosta, että onko se huuhaata vai ei, jos ne kokee, että mä reenaan tämän taidon itselleni ja mä olen parempi, mä olen nopeampi, mä olen tarkempi, mä olen valppaampi, mä teen oikeita päätöksiä, niin ne tekee ne. Ja todella nopea. Sitten on kuitenkin, miten sen sanoisi kauniisti, ne on tosi älykkäitä tyyppejä, koska sinne valikoituu tietyn tämmöisen niin kuin älykkyyden omaavia ihmisiä, niin ne sitten myös oppii asioita tosi nopeaa. Et siinä mielessä se on ollut, oli mahtava valmentaa ja treenata niissä tutkimushankkeissa ympäri maailmaa. Mä oon käynyt monessa paikassa poliisuran jälkeen tutkijana valmentamassa niin kuin poliisin erikoisyksikön tyyppejä tämän metodin, niin kuin tuomassa tämän metodin. Ja kaikkialla on samanlaisia. Kaikkialla on täysin samanlaisia. Kieli vähän vaihtuu, mutta muuten se profiili on täysin sama. Onko myös sillä tavalla, että just tällaiset erikoisjoukkotyyppiset toimijat, niin kun mä mietin siis vaikka säkin oot jonkin verran puhunut siitä Suomen ja vaikka Yhdysvaltojen kulttuurierosta, mutta onko sille, että toi on niin erityislaatuinen porukka, että myös heidän suhtautumisensa niin kuin maasta riippumatta on samanlaista? Se on hyvin samanlaista. Se tämmöinen mentaliteetti ja filosofia, kun mennään erikoisyksikköihin niin, että ei ne ole mitään ihan pieniä piirikunnan svatteja Jenkeissäkään. Sitten kun mennään ammattiyksiköihin, niin ne on profiililtaan hyvin samanlaisia. Tai Euroopassa. Ihan täysin profiililtaan samanlaisia. Ja semmoinen tietty mentaliteetti ja se filosofinen tapa ajatella, että miksi me ollaan olemassa, mikä on tärkeää ja mihin mä satsaan ja mikä on tiimityön merkitys. Ne on täysin yksi yhteen. Tai menet Aasiaan. Mä oon käynyt Aasiassakin monessa. Ja se on siinä mielessä kiehtova, että mä edelleenkin olen kiinnostunut siitä, että mikä siinä sitten kuitenkin on, miksi se on näin. Onko se vaan se työ tai se työn konteksti tai ne tehtävät tai se harjoittelu, mutta mä en ole ihan vielä siitä päässyt semmoiseen conclusioniin, tiedätkö, että voisi sanoa, että no ehkä se on näin. Joo, se on kiehtovaa, kun sä oot eri yhteyksissä puhunut siitä, että miten sä välillä oot tunnistanut kollegoita silleen, että, että sä et ole tiennyt, että... Joo, kyllä, joo. Se kun thaimaalainen sukelluskurssi tarina ainakin jäi mieleen. Joo. Toinen kyllä. tulee vaan sanomaan sulle, että itsestäänselvyytenä, että mäkin olen poliisi. Niin. Viimeksi Tallinnan erikoisyksikön kunnit, vaikka mä oon käynyt siellä siis herran aikoihin, ei varmaan mitään hajua. Niin kyllä ne moikkas, kun mä kävelin ohi.
ja mä tiedän, että ne on niitä kundeja, niin siinä on joku semmoinen, tiedätkö, että se on ehkä semmoinen, eikä ne, en mä tiedä siis mistä se tulee. Mutta samahan se on, ei se tarvitse olla siis ammatillinen konteksti, että sähän voit moikata jotain ihmistä tajuamatta, miksi sinä moikkaat sitä. Että siinä on joku yhteys syntyy ihmisten välillä ja sitten tulee semmoinen pieni tämmöinen, että mä tunnen sinut tai tiedätkö, meissä on joku, että mä nyökkään sulle hyväksynnän. Niin semmoisia on tapahtunut tosi paljon niin, ettei varmaan, voin sanoa, että no ei varmaan tunnista tai tiedä, mutta sitten joku on semmoinen, että siihen tulee semmoinen yhteys. Tuo on yksi sellainen asia, missä mä oon miettinyt, että olisi tosi makea voida kokea toisen kokemusmaailmaa sellaisena, kun se toiselle näyttäytyy. Että esimerkiksi mitä sä sun taustalla ja koulutuksella, mitä sä havaitset erilaisissa tilanteissa ja niin kuin kohtaamisissa ihmisten kanssa. Vastaavasti mä oon joskus miettinyt, että jonkun tosi kovan muusikon, miettinyt myös niin kuin Meshuggah-bändin, jolla on huikea kova rumpali, että miltä tuntuisi olla sen kokemuksessa sisällä. Miltä se tuntuu, kun se taito on niin valtava, että se niin kuin hallitsee sitä koko rumpusettia niin kuin kovalla intensiteetillä, vaikka tunnin ajan putkea tai jotain. Tuosta on vähän jotain sellaista samanlaista, mitä miettii silleen, että voisipa päästä eri tavoilla harjaantuneiden ihmisten kokemusta. Mielenmaisemaan. Niin. Kyllä. Mutta tämä on varmaan lähin, mitä me tällä hetkellä päässään, että yritetään vuorovaikuttaa niin, että syntyy jotakin. Tulevaisuudessa ehkä se on mahdollista, mistä me tiedetään 100 vuoden päässä. Tuossa hengittämisessä kyllä on ehkä erityislaatusta se, että se on tavallaan niin yksinkertainen juttu ja niin kaikkien saatavilla oleva juttu, että vaikka ei olisi oppinut konkreettisesti vielä jotain tekniikkaa, niin kenen tahansa ulottuvilla on hengittää vähän hitaammin ja sitten siitä voi saada jo jotain kokemusta siitä, että se vaikuttaa jollain tavalla. Ja mä mietin niin kuin just, että yksi konkreettinen alue, jossa mä oon itse saanut kokemusta niin kuin hengityksen hidastamisesta. Mä oon muutamia vuosia treenannut brassijutsuja ja siinä mulla on taipumusta aika paljon silleen hätiköidä. Niin siinä huomaa sen, että vaikka se, että mä keskityn hengittämään, niin ei tee varsinaisesti, en voi sanoa, että se tekisi mulle helpoksi olla rennosti, mutta silti jos mä vertaan sitä, että mä en hengitä syvää siihen, että mä hengitän syvää, niin se ero on valtava, että miten pystyy olemaan tilanteen tasa siitä, mitä tapahtuu. Että kaikki se, että kun ei hengitä, niin alkaa niin hartiat pingottaa. Ja... Kyllä. Mä viime yönä, mulla on tämän päivän aikataulu ollut, minuuttiaikataulu, voin sanoa, että on niin kuin, mä oon minuutilleen on järjestetty tämä päivä minun aikataulussa, niin mä aamuyöllä heräsin joskus vähän vaille 4 siihen, että ihan selkeästi mieli alkaa ennakoimaan tätä päivää, että nyt kaikki pitää sujua, muuten kaatuu korttitalo. Niin en mä oikein tiedä millään muulla semmoisessa tilanteessa lyödä kiilaa sinne mieleen muuta kuin hengittämällä. Jos sä sitten haluatkin nukkua, tietenkin, että jos et sä enää päätät, että nyt tässä herätään 3 tuntia aikaisemmin tai 2 tuntia aikaisemmin, niin siitä vaan. Mutta jos haluat vielä nukkua, ajattelet, että 2 tuntia vielä pitää nukkua, niin mä en oikein tiedä mitään muuta keinoa kuin tietyt hengitystyökalut, jolla saadaan kiilaa sinne mielen ja kehon ja hermoston väliin niin, että sitten se mieli niin kuin luovuttaa, että no ei tässä nyt pääsekään ajattelemaan noita seuraavaa päivää vielä, että tässä nyt tapahtuu, joku sotkee tätä minun ajatustyötä ja se on se hengitys, mikä sotkee sitä. Ja itse asiassa sen kautta sitten pääsee kiinni siihen, että sitten pääsee niin kuin taas vajoaan, että no niin, että nyt piti nukkua. Mutta se on jännä, että noissa tilanteissa ainakin mä tunnen, että mulla on usein semmoista jotenkin vastustusta, että ei halua keskittyä hengittää hitaasti. Et itse asiassa mullakin oli viime yönä just silleen ehkä tietoisena siitä, että meillä on tulossa tämä sessio, johon on valmistautunut tosi intensiivisesti. Sitten mä herään joskus 1 jälkeen siihen, että mun 2-vuotias tytär niin kuin on rauhaton ja
ja alkaa niin kuin höpöttelee unissa ja sitten mä niin kuin saan hänet rauhoitettua, nukahtaa. Sitten hän herää ehkä 5 minuutin päästä uudelleen ja sitten tätä jatkuu silleen vähintään tunnin ajan, että hän herää vähintään 5 minuutin välein. Että just kun tuntuu siltä, että nyt se nukahtaa, sitten se ei nukahdakaan tai sitten se herää välittömästi uudelleen, niin siinä mä justiin aloin hengittää hitaasti just nimenomaan tuolla ajatuksella, että ei tässä nyt oikein, että se on ainoa asia, mitä aktiivisesti voi tehdä. Tietysti passiivisesti voi tietysti ajatella, että koska siinä voisi tulla semmoinen impulssi, että katsoo puhelinta tai jotain, niin se, että jättää tekemättä noita juttuja, niin sekin tietysti auttaa. Mutta niin kuin, että mä huomasin selkeästi semmoisen jonkun niin kuin vastustuksen ja epämiellyttävyyden siitä, että hengittää hitaasti. Onko sulla tuosta ajatusta, että mistä siinä se on hyvin yleistä. Se on tosi yleistä ja tavallaan niin kuin silloin, kun mieli tulkitsee jotain, vaikkapa aamuyöllä jotain niin vakavaa, että se herättää sinut, niinhän siinä tapahtuu, että se uni katkeaa, niin se pitää tilannetta vakavana, se on normaalia. Että se mieli haluaa, että nyt tässä ympäristössä on niin paljon vaaratekijöitä, että älä Jumalan kautta nukaha. Että nyt pitää olla valppaana ja hereillä tai miettiä jotain. Se on sama mekanismi. Sama mekanismi. Ja että se on jopa osittain luonnotonta. Että sitten jos me ollaan jouduttu semmoiseen tilaan, että mä murehdin ja huolehdin jotain ajatuksia, mitkä voi olla tiedostamattomia ja mä herään, niin se on ensimmäinen vastenmielinen ajatus on se, että mun pitäisi nukahtaa, koska mun pitää olla valppaana. Kun mulla on tässä näitä kaiken maailman huolia ja murheita, niin nyt näitä pitää vähän niin kuin puntaroida ja olla, että tässä ympäristössäkin voi olla jotain. Että se on siinä mielessä hyvin luontaista ihmisen miettimään evoluution polkua. Tuohan on tosi luontainen tapa. Mutta sitten, että jos mä haluankin nukahtaa, mä tajuan, että en minä nyt tässä aamuyöllä tätä miettimällä saa parannettua. Tiedätkö, että mä saan sen verran kiinni siitä järkevästä mielestä, että mitä ne on nyt tehtävissä. Ja minun pitäisi kuitenkin muutama tunti vielä nukkua. Niin sitten pitää olla keinoja ja työkaluja vaikuttaa sinne. Vaikkakin aika usein se tuntuu aluksi siltä, että ei, kun minä haluan tässä nyt, tämä on nyt tärkeää pyöritellä näitä asioita mielessä. Ja se voi tuntua ahdistavalta, että ei, kun nyt lopetetaan tämä ja nyt vaikutetaan kehoon. Se jotenkin on addiktoivaa, kun se mieli on käynnissä kovaa ja sitten silloin on semmoinen tunne, että nyt tämä täytyy ratkaista. Joo, kyllä. Niin se on semmoinen tila, joka on luonnollista, että me ollaan silloin valvella ja pyöritellään niitä asioita. Samankaltainen tila, kun me nukutaan ulkona ja sitten metsässä katkeaa oksa ja sitten heräät siihen yöllä pimeässä ja sä oot teltassa ja metsässä niin joku kävelee siellä. Niin sitten ooppa siinä, no rentoudu nyt Henri tässä, ala nukkuu vaan, impossible. Tai muutenkin, että silloin jos me ollaan tilanteessa, missä tämä järjestelmä on valpastunut jollekin, niin se rentoutuminen ei tule kysymykseen. Ihminen ei pysty rentoutumaan. Se on mahdotonta. Me pystytään säätelemään sitä vireystilaa, mutta ei rentoutua. On 2 eri asiaa. Eli onko se niin, että rentoutuminen saattaa kehkeytyä itsekseen mahdollisesti vireystilan säätämisen myötävaikutuksella, mutta et sä tarkoitatko sitä, että sitä ei voi niin kuin pakottaa sitä rentoutua? Ei voi pakottaa ja sitten, että ihminen ei edes kuulu olla rento, jos me ollaan jossain, jos joku tilanne on päällä, niin meidän ei kuulukaan olla rento, mutta meidän pitää niin kuin kyetä hallitsemaan sitä vireystasoa niin, että se vireystaso ei ole liian korkea, mutta se oma kehomielitila, se on mahdoton pitää rentona. Siis sillä lailla, että mä rentoudun. Se säätäminen voi tuntua siltä, että tässä tavallaan niin kuin vireystaso laskee ja mä vähän niin kuin pääsen siihen rentoon tekemiseen kiinni, mutta silti mä oon valpas. Että ihminen pystyy samaan aikaan olen valpas, mutta kuitenkin riittävän rento niin, että me pystytään tosi nopeasti toimimaan. Mutta se ei ole rentoutumista. Se on eri asia. Onko sellainen asia, tai missä mielessä
kun sanot, se on eri asia, niin että missä mielessä rentoutuminen on susta mielekäs käsite? Rentoutuminen on sitä, että silloin kun ympäristössä ei ole vaatimuksia, tiedätkö, että ympäristö ei tarjoa vaatimuksia, että nyt minun pitää olla valpas, nyt minun pitää vastata johonkin erityiseen haasteeseen, vaan rentoutuminen tapahtuu silloin, kun mun mieli tajuaa, että tässä nyt todellakin voi vaikka nukahtaa, että mä menen semmoiseen tilaan, että mä todellakin voin nukahtaa. Se minun autonominen hermosto muuttuu tavallaan erilaisen, se muuttuu erinäköiseen tilaan. Ja ennen rentoutumista tulee tämmöinen, puhutaan fysiologisesta koherenssista, joka on fysiologisesti todettavissa oleva asia. Se on koherenssitila, missä hengitys ja sydän synkronoituu sillä lailla rytmiin. Ja se johdattaa ihmisen sitten niin kuin semmoisen rentoutumisen tilaan. Mutta mä tulkitsen tai mä määrittelen sen rentouden niin, että se on semmoinen tila, missä minun ei kohdistu mitään vaatimuksia. Ja siksi mä yritän niin kuin puhua tällä kielellä niin, että jos ihminen on semmoisessa tilanteessa, missä se tulkitsee epämiellyttävää, vaikeaa tai uhkaavaa, niin siinä tilanteessa niin meidän ei kuulukaan rentoutua, mutta meidän kuuluu säädellä vireystilaa. Onko sä jotenkin kuvitellut sitä, että sen myötä, kun näiden mielen ja fysiologian, käytän tätä sanaa hallintatekniikka, vaikka siinä on ongelmansa niin, että niiden merkityksen ymmärtämisen myötä ja sen myötä, kun sä oot alkanut harjoittaa niitä, niin ootko sä kuvitellut, että miten se olisi vaikuttanut sun uran varhaisessa vaiheessa, jos sulla olisi ollut ne jo silloin työkaluina, tai että olisi ollut sellainen niin kuin, myös sellainen sosiaalinen ilmapiiri, joka ohjaa niiden käyttöön? Niin. Olen miettinyt. Ja joka paikassa, missä me ollaan valmennettu näitä, niin nämä konkarit sanoo, että what the fuck, why we didn't do it 20 years ago. Tiedätkö, miksi me ei ole tehty tätä 20 vuotta sitten? Mä väitän, ja nythän on hyvä väittää, ei täällä ole mitään perusteita, mutta jos olisi ollut kykyä ymmärtää näitä, tehdä tietoisesti, vaikka kyetä säätelen kehomielijärjestelmää ja luoda semmoinen kulttuuri, että näistä asioista semmoinen avoimen kommunikaation linja, että näistä pitäisi puhua, näistä pitäisi keskustella ja niin olisi paljon vähemmän ongelmia ja vahinkoja ja menetettyjä ihmisiä, terveyttä ja henkeä. Väitän näin. No, sun väitöskirjan otsikko on Do people get shot because some cops panic? Ja se on tämän ytimessä, ja sä lähdit nimenomaan kartoittaa sitä, että mitä annettavaa näillä erilaisilla tekniikoilla olisi tässä. Niin mä mietin, että mikä voisi olla tavallaan semmoinen niin kuin hyvä konkreettinen havainnollistus. Ehkä mulle tulee mieleen, että sieltä väitöskirjasta esimerkiksi nousee se maininta siitä, että miten tilannetajun tasolla huomattiin vaikutuksia kontrolliryhmään verrattuna. Eli että esimerkiksi kuinka paljon näitä tekniikoita soveltavat tunnisti uhkia jossain koetilanteessa. Joo. Voitko konkretisoida tuonne, että mitä siinä tapahtuu? Niin, siis se tilannetaju tarkoittaa sitä, että sulla on kyky hahmottaa tilanteessa, mistä siinä on kysymys. Sulla on kyky hahmottaa omaa kehomielitila. Oletko jännittynyt, pelokas, ärtynyt, vihamielinen, liian kiihtynyt, liian kovassa stressissä. Ja sulla on riittävä kompetenssi tavallaan ymmärtää, mitä siinä tilanteessa tapahtuu. Ja nyt jos meidän akuutti stressi on liian korkea, niin silloin se sulkee sensorisia prosesseja, tai se ei välttämättä sulje niitä sensoria prosesseja, mutta aivojen kyky käsitellä dataa, mitä eri sensoriset prosessit vie aivoihin, kuulo, näkö, hajutunto, niin aivot ei pysty käsittelemään, kun se kaista tavallaan kapeutuu siihen tämmöiseen nopeaan niin kuin ongelmanratkaisuun ja nopeaan reagoivaan päätökseen.
Ja että vaikka sä näet jotain, niin sinun aivot ei ota vastaan sitä. Ja se on hämmästyttävää, että miten me monessa tutkimuksessa ja sen minun väitöstyön jälkeen me ollaan tehty hirveä määrä tutkimuksia. Siis todella paljon enemmän tarkennettu ja Huhdan Juha on luonut tästä tilannetietoisuudesta väitellyt. Se on luonut siitä mallin, että miten se mallennetaan ne yksityiskohtaiset asiat, mistä se tilannetaju koostuu. Niin siinä on yksinkertaisesti niin, että sä et ymmärrä sitä, mitä näet. Sä et ymmärrä, mitä sä kuulet. Sä et ymmärrä, mitä sä tunnet. Sä et ymmärrä tätä näin, mihin sä astut. Sun aivot ei ota sitä vastaan, jos me ollaan liian kovassa stressitilassa. Silloin kun mä tein väitöskirjaa, niin Jenkeissä tapahtui tämä kouluampuminen, missä 2 poliisia jäätyi siihen auton taakse ja se tekijä ampui siellä koulun sisällä sitten monta ihmistä. Eli se, että kuoleeko ihmisiä, jos poliisi panikoituu, niin kuolee molempiin suuntiin. Poliisi ei tee sitä, mitä sen pitäisi tehdä. Ei kykene tekemään, se jäätyy tai ei ole kykenevä tekemään silloin sitä kovinta päätöstä, mitä pitää tehdä. Tai sitten hätäilee ja tekee päätöksen niin, että tavallaan joku kuolee, joka ei saisi kuolla tai jota ammutaan tai ei saisi ammuta. Ja Suomessahan tämä sinänsä ilmiönä ei ole ongelma. Ei siis suomalainen poliisi on koulutettu hyvin ja nykyään tämä järjestelmä, tämä metodi on olemassa osana poliisikoulutusta, poliisiammattikorkeakoululla ja tämä tiedostetaan hyvin koulutuksessa. Mutta kun mä tutkin tätä ilmiönä, niin jenkithän oli tietenkin sillä lailla oiva maa siihen, että sieltä löytyi paljon tämmöisiä keissejä, missä tapahtui tosi valitettavia asioita sen takia, että poliisi panikoitui. Mutta sitten minun aikaisemmalta uraltani, niin 25 vuoden aikana mä voin sanoa, että on tapahtunut paljon vahinkoa sillä, että poliisi on panikoitunut ja toiminut väärin tilanteissa. On tapahtunut paljon aineellista vahinkoa ja on menetetty henkiä ja terveyttä Suomessakin. Olisiko tuosta jotain niin kuin konkreettista esimerkkiä? Mä viittin kaivella niitä siis sillä lailla yksityiskohtia, niitä tapauksia, koska ne on yksityiskohtia ja niiden sillä lailla jälkeenpäin kaivelu on vähän tarpeetonta. Että. Yksi semmoinen, mikä tuosta tuli mieleen niin kuin tuosta tapauksesta, jossa ne poliisit jäätyi sinne kouluammuskelutilanteen ulkopuolelle, niin kuin sä oot puhunut niin kuin uhri-identiteetistä ja sitä niin kuin tavallaan puhunut kriittisesti siitä, että ihmiset hahmottaa itsensä uhreina sen sijaan, että ne enemmän painottaisi niin kuin omaa toimijuutta ja vastuuta. Mutta mä mahdollisesti vähän provosoivasti haluan ottaa sellaisen näkökulman tähän, että missä määrin voi olla mielekästä katsoa esimerkiksi näitä poliisiyksilöitä tietämättä nyt, että minkälainen heidän taustansa nimenomaisesti oli, mutta vähän niin kuin sen uhreina, että he ei ole saanut sellaista koulutusta tai sellaista informaatiota, joka olisi pitkällä tähtäimellä opettanut heitä noiden niin kuin omien reaktioidensa käsittelyssä. Toki ja jossain vaiheessahan se punnitaan jossain oikeusasteessa. Jossain vaiheessahan, kun poliisi epäonnistuu työssänsä, niin sitten varmaan nousee esille tämä. Koska tätä on tutkittu nyt niin paljon, että tämä ei ole mikään semmoinen salaisuus, että ohoo, täältähän löytyi tämmöinen juttu. Meillä on sen takia tiede on julkista ja avointa, että joka vaan osaa lukea artikkeleita, niin kyllä osaa lukea sen, että todellakin tämä on taito, mikä pitää harjoittaa ihmiselle. Tämä ei tule oppikirjoista eikä tämä tule siitä, että joku kertoo sulle, että tee näin, vaan sun pitää harjoittaa tämä taito. Sinun pitää opetella seisoon käsillä, jotta sinä osaat kävellä käsillä. Tämä on sama asia. Toki paljon helpompi, mutta jossain vaiheessa joku oikeusaste tulee punnitseen sen, että no siis onko tämä kuitenkaan sen yksilön vika, että se ei kykene toimiin, vai onko siinä järjestelmässä ja organisaatiossa kuka siitä vastaa, että nämä ihmiset on koulutettu oikealla tavalla. Joo, toi on kyllä todella kiinnostava. Tavallaan just, että aina voi ajatella, että yksittäinen ihminen voi ottaa itse vastuuta tuollaisten taitojen ja kykyjen kartuttamisessa, mutta se, että päätyykö hän
sellaisen informaation äärelle tai sellaisten henkilöiden äärelle, jotka tukisivat sitä, että hän päätyy pitämään niitä taitoja just oleellisina verrattuna johonkin muihin, mitä voisi harjoittaa. Niin ja se on taas organisaation johtamisen ja strategian asia. Pitää ne ydintaidot, mitä kuhunkin ammattiin liittyy. Mikä se on? Poliisityössä yksi ydintaito on tehdä vaikeita päätöksiä paineen alla. Jos ei sitä mitenkään kouluteta eikä sitä mitenkään niin kuin tuoda koulutuksessa esiin, niin todennäköisesti vaikeudet tulee vastaan jossain vaiheessa. Kun sä teit sitä väitöskirjaa ja sä oot tehnyt muutenkin yhteistyötä sen Toronton yliopiston porukan kanssa, niin ootko sä niin kuin minkä verran ollut paikan päällä siellä? Mä muistan siitä väitöskirjassa, sä mainitsit, että paljon niistä artikkelien kirjoittamisesta suoritettiin niin kuin etänä tai virtuaalisesti. Niin, joo, kirjoitustyö on semmoista yksinäistä puuhaa. Ei ne tapahdu sillä lailla, että istutaan samassa huoneessa ja kirjoitetaan. Ei se on, että kirjoitetaan ristiin rastiin ja tarkistetaan tekstejä. Mutta sitten näitä aikanaan, kun me tehtiin näitä kehittämis- ja tutkimushankkeita, niin kyllä mä siellä ramppasin Jenkeissä ja Kanadassa. Ja he kävi täällä. Mulla oli oikeastaan yksi taustakysymys tähän liittyy siihen, että mulla oli mielessä kysyä sulta, että satuit sä olet Toronton yliopistolla tekemisissä ton psykologi John Verweekin kanssa, tai kognitiotieteilijä. En. Hän on tosi kiinnostava tyyppi, joka on hänen yksi semmoinen keskeinen käsitteensä on relevance realization, joka kytkeytyy musta oleellisesti myös tuohon tilannetajun käsitteeseen, että hän on niin kuin tutkinut sitä, että miten meidän tässä niin kuin hermostossa tapahtuu ne prosessit, joiden seurauksena me päädytään pitää tiettyjä seikkoja oleellisena ja toisia ei. Sekä tavallaan niin kuin laajemmalla skaalalla silleen arvon näkökulmasta, että mitä kohti me pidemmällä tähtäimellä orientoidutaan, että sitten niin kuin jossain akuutissa tilanteessa, että mikä me tunnistetaan. Että just, jos mä mietin sitä teidän tilannetaju, niin kuin siitä tutkimuksen elementtiä, joka auttaa tai joka kartoittaa sitä, että miten hyvin ihmiset tunnistaa niitä uhkia siellä tilanteessa. Mutta joo, tämä oli vaan tällainen niin kuin sivupolku, että ajattelin, että näiden teemojen äärellä olisi saattanut päätyä hänen kanssaan. No on kuule yllättävän paljastan, että ne on yllättävän siiloutuneita nämä yksiköt. Joo. Siellä tehdään aika lailla itsenäistä tutkimustyötä ja ne tutkimusproffat, mitkä tavallaan omistaa ne niin sanotut läbit, niin ei siellä käydä tämmöistä. En mä ainakaan ikinä törmännyt, että oltaisiin menty minkään toisen läpin niin kuin vaan tekemään tämmöistä keskustelua. Ei, kyllä se oli niin, että oltiin omassa siilossa ja tehtiin se työ, omat tutkimukset ja salilla ehkä sitten näki, että hei tuo on tuo ja tuossa on tuo, että tuo on tuttu, kuka tämä oli. Se on se, mutta ei se on hyvin siiloutunutta. Hyvin siiloutunutta. Yliopistosta voi saada semmoisia käsityksiä, että ne on tämmöisiä. No, en mä tiedä, en mä ole monessa yliopistossa ollut, mutta kyllä ne aika siiloutuneita on ja keskitytään aika paljon siihen omaan tieteenhaaraan ja tutkimusalaan, että mikä on ihan luonnollista. Kun taistellaan resursseista, niin lähinnä rahasta. Joo, no on tällaisia jotenkin peliteoreettisia mekanismeja, jotka ohjaa pois tavallaan yhteistyöstä, kun kaikki tutkijat joutuu miettimään sitä ja käyttää olennaisen osan myös niin kuin siitä ajasta, jonka periaatteessa voisi käyttää tutkimiseen johonkin niin kuin rahoitusjuttuihin ja tolleen. Miten niin kuin, kun sä oot puhunut siitä, että noita tekniikoita on Suomessa poliisien koulutuksessa alettu ottaa käyttöön, niin kuinka laajaa se tällä hetkellä on? Onko sulla käsitystä siitä? No se on poliisin peruskoulutuksessa. Siis kyllä se on osana sitä poliisin peruskoulutusta. Kyllä se on ihan siis siellä rakenteissa. Ja se on kouluttajakoulutuksessa yksi osa voimankäyttökouluttajien niin kuin koulutustoimialaa. Ja se on ihan poliisiorganisaatiossa, se on ihan rakenteissa siellä ja hyvä niin. Mitkä, niin kuin, jos miettii vaikka vertaa 20 vuoden takaiseen tilanteeseen, niin mitkä on niin kuin sellaisia
uusia elementtejä, joita ei aiemmin ollut tai jotka on saanut tosi paljon aiempaa enemmän huomioon siinä? No ei parikymmentä vuotta sitten ollut mitään näitä elementtejä, mitkä liittyy siihen kehomielitilan säätämiseen ja paineenlaisen päätöksentekoa stressinhallintaa. Ei ollut mitään koulutuksessa, missään koulutuksessa. Ja sitten vieläkin tämä aihe on semmoinen, että kyllä mä olen sen hyväksynyt, että mä joudun saan loppuelämäni tehdä tämän kanssa töitä, että mä yritän ujuttaa jokaisen viranomaisalaan tätä, että sekä puolustusvoimin, että rajavartiostoon, että tulliin, että ensihoitoon ja pelastustoimeen ja kaikkeen tämmöisiin ammatteihin, missä tämä oikeasti on osa sitä ammattitaitoa ja kompetenssia, niin asiat muuttuu tosi hitaasti, mutta sitten kun ne muuttuu, ne kyllä muuttuu sitten niin kuin kestävästi, että. Onko sinulla käsitystä siitä, että minkä verran noissa on implementoitu jotain tämän tyyppistä? No me ollaan tehty kaikkien viranomaisten kanssa yhteistyötä ja koulutettu kouluttajia ja tehdään tutkimushankkeita ja meillä on semmoinen puuli, meitä on tällä hetkellä viranomaispuolella semmoinen 20 ihmistä, joka on niin kuin kouluttautunut kouluttaa näitä teemoja. Että kyllä se pikkuhiljaa leveää. Tänä vuonna loppuvuodesta on 1 kouluttajakurssi, ensi vuonna 2 kouluttajakurssia ihan pelkästään siis viranomaispuolelle. Että kyllä se sinne leviää pikkuhiljaa. Mä oon miettinyt sitä, kun just mainitsitkin tuossa puolustusvoimat, niin että minkälaisia vaikutuksia sodassa mahdollisesti voisi olla, jos tällaiset taidot tois laajasti sisäistettyä ja käytössä, ja mitä se tarkoittaisi, jos kummallakin osapuolella olisi ne käytössä, että voisiko se ehkäistä niin kuin ylilyöntejä, jotain tunnepohjaisia sotarikoksia, jotain tällaista, niin kuin, tämä on nyt hyvin spekulatiivista. Tämä on spekulatiivista, että mä en hirveästi kommentoi tätä, koska mä teen edelleenkin, mä olen semmoisessa yhteyksissä, että mä en niistä voi puhua, niin mikä vaikka liittyy puolustusvoimiin. Aivan. Eikä se ole mitenkään kellekään hyödyllistä. Niin mä mietin tuossa myös niin kun ihan vaan toi spekulaatio siitä sotarikoksista, niin ehkä tekee mieli lisää, että tietysti toisinaan niin kun sotarikokset on osa tietoista strategiaa pyrkii nujertaa vihollinen tai niin, jotain, että kyllä. Läheskään aina ne ei tietenkään ole vaan jotain hetken mielijohteesta tunnepuuskas tehtyä. Niin. Ja sotarikoksissa on semmoinen jännä ilmiö, että ne tavallaan, ne kauheudet pahenee, kun aikajakso pitenee. Ne voi alkaa tosi miedosta, mutta sitten niin kuin mitä enemmän aikaa kuluu, niin ihminen turtuu siihen pahantekoon ja kauheuden tekoon. Näitä tutkimuksia, missä on sotarikoksia tutkittu ja nämä tutkijat, ketä kertoo näistä ilmiöistä, niin ne sanoo, että se on ihan nähtävissä, että ihmisen mieli jotenkin turtuu siihen ja sitten tekee aina vaan kauheampia asioita. Niin tulee mieleen, että kun säkin oot kuvannut sitä, että miten ne olisi vaikka jossain karhutehtävissä joku tilanne, jonka voisi arkitodellisuudesta katsottuna kuvitella jotenkin sellaiseksi, että se olisi äärimmäisen stimuloiva koko ajan, niin sitten, että sä ootkin siellä tunnin paikan päällä ja yhtäkkiä sun hermosto onkin adaptoitunut siihen, että tämä on itse asiassa normaali tilanne, jossa nyt ollaan ja tässä voi olla rauhallisesti. Niin, joo, kyllä kokemus antaa sen, että ihminen on äärettömän sopeutumiskykyinen. Me ollaan niin kuin rotan tasoisia. Me sopeudutaan lähes mihin vaan, hyvään ja pahaan. Että se mikä on toisille tosi eriskummallista, niin semmoisille, jolla on kokemusta paljon siitä samasta asiasta, niin se on niille normaalia. Yksi alue, missä myös miettii, tai tietysti on tosi monia eri juttuja, missä miettii, että mitä kaikkea tietoisuus ja jotenkin tunnesäätely
taidoista, niin mitä kaikkea annettavaa niillä voisi olla, niin politiikka. Tai mä mietin ihan siis konkreettisesti vaikka jotain niin kuin Suomessa eduskuntatyötä, etenkin tänä päivänä, kun on semmoinen vaikutelma, että eduskunnassa on tosi paljon semmoista elementtiä, että siellä on tosi tunnepitoista viestintää ja semmoista, että ehkä jos ajattelee, että optimaalitilanteessa politiikassa eri osapuolet näkee toisensa niin kuin vastustajina, mutta sitten kärjistyessään alkaa yhä enemmän näkeä toisensa vihollisina, niin toi on niin kuin yksi semmoinen, missä on miettinyt sitä, että mitenköhän se vaikuttaa vaikka konkreettisesti siihen, että minkälaisia poliittisia päätöksiä tehdään. Ja nyt yhdistän tämän myös siihen, kun luin myös sun ja Sami Sallisen kirjan neuvottelusta ja neuvottelutaidoista. Ja siinä käsiteltiin paljon sitä, että miten ne tunnetilat vaikuttaa ja vireystila vaikuttaa ja tolleen. Niin että jos jossain eduskunnassa niin kuin tietoisesti tai tiedostamatta harjoitetaan väsytystaktiikkaa ja niin kuin kokeillaan erilaisia provokaation muotoja, niin mitä se tekee toisaalta niille tehdyille päätöksille ja millä tavalla se toisaalta myös muokkaa sitä niin kuin työskentelyilmapiiriä siellä. Joo, mä pysyn erossa tuossa päivän politiikasta, koska mä haluan uskoa, että ne ihmiset on älykkäämpiä, miltä ne näyttää ja kuulostaa. Mä en halua seurata päivän politiikkaa. Just siitä syystä, että mä uskon, että ne ihmiset pystyy parempaan, mutta ei näin mä ole pystynyt. Jos katsoo, mitä Suomelle on tapahtunut tässä viimeisen 15 vuoden aikana, niin ei poliitikot oikein kukaan hallitus ole oikein tehnyt. Tai se yhteistyö, poliittinen yhteistyö nostaa Suomi taas tämmöiseksi hyvinvointivaltioksi, niin eipä siinä ole onnistuttu. Eikä nyt näytä siltä, että onnistutaankaan. En halua maalata piruja seinille, haluan ajatella, että asiat varmaan järjestyy ja seuraava sukupolvi voi olla paljon meitä älykkäämpiä ja viisaampia. Ne ratkoo niitä semmoisia tosi vaikeita ongelmia, mutta jossain mielessä tuo politiikka on semmoinen, että mä en jotenkin halua olla sen kanssa tekemissä. Mä teen vaan osani tässä, pienen osani, mitä mulla yrittäjänä, tutkijana, kirjailijana. Ja mä fokusoidun siihen ja hoitakoot sitten muut. Vielä yksi semmoinen niin kuin tähän jotenkin tavallaan siihen todellisuuteen, jossa poliisit työskentelee ja sitten siihen, miten se kytkeytyy tähän kaikkeen tietoisuustaitotematiikkaan, niin säkin oot viitannut siihen, miten poliisiin kohdistuva väkivalta on lisääntynyt vaikka niin kuin jostain 90-luvun alusta tai muuten. Mä mietin sitä, että se on muuttunut. Se on ilmiötasolla muuttunut ja se on tavallaan se rikollisuuden muoto on muuttunut. Se ei ole ihan samanlaista, että se on selkeästi erilaista tänä päivänä kuin mitä se oli 90-luvulla. Ja osittain muuttunut tosi paljon parempaan suuntaan, mutta joitain asioita on tullut tavallaan uutena tämmöisenä niin kuin haasteellisena tekijänä. Mutta eihän meillä Suomessa sillä lailla ole mitään virkamiehiin kohdistuvaa väkivaltaa tai väkivallan uhkaa, tai ei meillä täällä ole semmoista väkivaltaa, mitä nyt ehkä halutaan antaa ymmärtää, että meillä on, mutta eipä sitä oikein ole. Kyllä tämä Suomi onneksi on aika rauhallinen maa toistaiseksi. Mistä se susta johtuu? Varmaan osittain tästä suomalaisuuden perimästä, mitä meillä on. Mehän ollaan vähän tämmöisiä synkkäluonteisia ja hiljaisia ja me ei välttämättä niin kuin sytytä asioille samalla lailla kuin etelä-eurooppalaiset, mutta siinä on hyvätkin puolensa ja siinä on huonot puolensa, mutta onneksi jos katsoo rikollisuutta vuosikymmenien ajan ja vuosisatojen ajan, niin kyllähän rikollisuus on vähentynyt hämmästyttävässä mitassa. Että jos ei näitä sotia olisi, niin mehän elettäisiin syvää rauhan aikaa historiassa. Toisinaan nyt on vaikea sanoa, että mihin tämä kääntyy. Toivottavasti ei käänny isoksi sodaksi, mutta
ja nuo kahakat, mitä nyt on tuolla, niin ne selviää. Kyllä mä haluan uskoa kuitenkin, että ihmiskunta on menossa isossa mittakuvassa niin kuin paljon parempaan suuntaan. Kun me katsotaan kaukaa pitkästä perspektiivistä ihmisen historiaa, niin ollaan me valoisella puolella tässä kyllä. Tuosta olisi kiinnostava keskustella pari tuntia, mutta ei mennä siihen, koska aika loppuu. Onko susta oliko toi väärin freimattu, että poliisin kohdistuvan väkivallan määrä olisi lisääntynyt? Että onko se nimenomaan, että se laadullinen muutos on mielekkäämpi? No en mä niihin tilastoihin ole sillä lailla perehtynyt, että mä voisin niihin sanoa yhtään mitään, että mä en ala arvailupohjalta tekemään, että mun pitäisi perehtyä tilastoihin ja mikä on se aikafreimi, mitä me verrataan. Että en mä tuohon ole sillä lailla perehtynyt, kun ei se ole sitä enää minun tutkimuskenttää. En mä ole sen asian kanssa tekemisissä enää. Yksi semmoinen, mikä jäi jotenkin väkevänä kannanottona mieleen, niin musta tuntuu, että jossain podcastissa, jossa sä olit, niin susta vähän niin kuin yritettiin kammeta semmoista komppausta sille ajatukselle, että suomalaiset tai suomalainen yhteiskunta on nykyään pehmo, ja sitten sä aika voimakkaasti sanoit vastaan siihen, että me ei olla pehmoja tai pehmeitä tai jotenkin pullamössöjä tai jotain. Niin, tässä yleisessä keskustussa semmoisia piirteitä, että ihmisistä halutaan laajasti puhua, että nuoriso on pilalla ja nuoriso on väkivaltainen ja nuoriso on ahdistunut ja me suomalaiset ollaan sitä, tätä, tuota ja aika negatiiviseen sävyyn. Ja mä ymmärrän, miksi näin puhutaan. Mä ymmärrän niiden tahojen tavallaan intressejä, mutta se ei pidä paikkansa. Ei se pidä paikkaansa. Meillä on tosi älykkäitä nuoria ja ihmiset pääsääntöisesti haluaa hoitaa työnsä hyvin. Ihmiset on suurimmaksi osaksi rehellisiä ja vaikkakin meidän mielenterveyden tilastot on huolestuttavia, ilmiötasolla on huolestuttavia, mutta ei sekään kerro sitä, että me suomalaiset ollaan menettämässä sitä suomalaisuuden sisua. Mä en halua lähteä semmoiseen keskusteluun, että nyt meistä on tullut tämmöisiä heikkoja ja hauraita. Että meillä on mediassa hyvin pieni promille ihmistä, jotka pitää tosi suurta ääntä ja saa luotua jotain kuvaa tästä. Mutta sitten kun sä kierrät tuolla organisaatiossa ja työyhteisössä ja juttelet ihmisten kanssa ja olet tekemisissä ja sitten katot asioita vähän pidemmällä perspektiivillä, niin se kuva on vähän erilainen. Joo. Mä en sano, kumpi kuva on oikea, mutta se on erilainen. Ja mä en ainakaan halua luoda semmoista mielialaa, että me suomalaiset ollaan jotenkin niin kuin erityisen huonoja jossakin. Ei varmaan olla. Se oli jotenkin säväyttävää sen takia, koska musta tuntuu, että se on aika harvinaista, että kun joku heittää ton nuorisopilalla tai ihmiset pullamössöön jutun, niin melkein aina musta tuntuu, että kun sen kuulee sanottavan, niin sitten ihmiset lähtee siihen mukaan. Ehkä se on vähän semmoinen niin kuin helppo semmoinen, missä voi velloa silleen. Niin. Se oli virkistävää. Niin. Joo. Mulla on näiden jaksojen lopussa aina 5 tiivistä loppulyhyttä, joihin voi vastata yhdellä virkkeellä tai useammalla. Ja ensimmäinen niistä on, että kerro jostain varhaisesta vaikuttaneesta muistosta. No me ollaan jossain metsäreissulla Lapissa ja isällä on näitä poliisikavereita, jotka on entisiä niin kuin yleisurheilijoita ja sitten siellä joku entinen poliisi edesmennyt nyt jo kertoo jonkun poliisijutun ja sitten me istutaan nuotiolla sinne ja minä pikkupoikana kuuntelen, niin se on varmaan jotain tämmöisiä muistoja mulla on nuoruudesta ja vaikkapa poliisityöstä. Kerro inspiroivasta asiasta. Kun mulla inspiroi tämä ihmisen tavallaan resurssit ja voima ja älykkyys ja ihmisyyden, mitä kaikkia meissä löytyy, miten hämmästyttävällä tavalla ihminen voi kehittää itseään, kun se alkaa tekemään tietoisesti töitä sen eteen ja uskoo siihen mahdollisuuteen. Se on äärettömän inspiroivaa.
Ja se on se ydin, millä luodaan parempaa maailmaa. Kerro pelottavasta asiasta. Pelkojen kanssa pitää opetella tanssiin ja pelot on läsnä koko ajan. Pelot on läsnä meissä koko ajan, ne pitää olla läsnä koko ajan. Ne pitää meidän tämmöiset niin kuin aistit valppaana, ne kertoo meille informaatiota ja tänään vaikka mä pelkäsin, kun mä aamulla ajelin, niin kyllä mulla semmoinen pelko siinsi mielessä, että saanko mä pidettyä tämän aikataulun tälle päivälle. Ja se on jännä juttu, että sitten kun sen saa pidettyä, se pelko aktivoituu, se on tosi hienovarainen semmoinen kuiskaava. Ja sitten kun sä tajuat, että tämä päivähän onnistui ihan hyvin, koska me ollaan nyt aikataulussa vielä, niin sitten se tuottaa valtavaa tyydytyksen tunnetta, jolloin ihmisen tuliskin vähän kolkutella niitä pelon rajoja, mitä ikinä se kellekin tarkoittaa, koska sitten kun sen haasteen selättää, niin sitten se tyytyväisyyden tunne aktivoituu ja sitten tulee semmoinen olo taas, että näin tämä pitää mennä. Ei elämä tarvitse olla ihan liian siis tämmöistä silkkilakanoissa pyörimistä. Jos asiat sujuu parhaalla mahdollisella tavalla, niin millaisessa suunnassa sä menet 5 vuoden päästä? Mulla on 5 vuoden päästä. Mä edelleen kirjoitan ja ajattelen ihmisille ääneen jossain mittakaavassa. En varmaan niin paljon kuin tänä päivänä. Mulla on tiettyjä tapahtumia, missä mä puhun ihmisille, mutta en niin paljon kuin tänä päivänä. Ja terveyden suhteen niin iskukykyä yritetään pitää niin pitkään mahdollisimman hyvänä, kun se on ikinä vaan mahdollista. Et sen suhteen mä en halua nostaa käsiä pystyyn. Kiitos kaikille kuulijoille, kun olette kulkenut mukana tässä epätyypillisen lyhyessä ja tiiviissä jaksossa. Jos haluat tukea tätä podcastia, niin voi tilaa kanavan, kommentoida, tykätä, jakaa. Ja jos haluat enemmän jeesata mun tekemisiä, niin mun Patreon-sivun tilaaminen on yksi mahdollisuus tämän podcastin tukemiseen. Ja sitten aivan viimeisenä, niin voit toivottaa kuulijoille jotain. Toivottaa. No mä toivotan sitä, että suostut ajatteleen sitä, että se mihin sinä uskot tulee jollain lailla ohjaan sitä sinun elämää. Ja se, mihin me uskotaan, niin me pystytään vaikuttamaan siihen aika merkittävästi. Se on mun toivotus. Kiitos. Kiitos. Seuraa tiedote. Yksi asia, jota mä näiden podcastien lisäksi teen, on se, että mä autan ihmisiä syventymään. Jos sä tykkää mun tavasta kuunnella ja kysyy ja pohtii yhdessä, ja sulla on yritys tai kaveriporukka tai joku muu yhteys, jonka äärellä mun ajattelutyylillä voisi olla arvoa, niin kannattaa käydä katsoa lisätietoa tämän jakson infoteksteistä löytyvästä linkistä. Ihmisiä, siis eläimiä. Ihmisiä, siis eläimiä.